sosiaalityöntekijöitä ja lyötiin sitten niinku oma elämä pitkin vielä. Tämmöistä meillä on ollut ja kaikista voi selvitä. Ja vaikka sulla olisi millainen lapsuus tai että sulla olisi joku addiktioita tai mitä tahansa vaikeita elämässä, niin silti sulla on se kipinä, että saa siitä kiinni ja rupeaa toteuttaa sitä, että älä jää varjoon. Kaikenlaista voi tehdä, tullaan ikkuun esiin. Uudistuksen jälkeen tuli heti muutamia kansainvälisiä ehdokkuuksia varsin kovassa seurassa. Tekeekö mieli maailmalle?